Toinen tapa piirtää suora on käyttää hyväksi kulmakerrointa ja vakiotermi. Vakiotermi, joka tässä tapauksessa on -1, on y-akselin leikkauspiste, eli merkataan se koordinaatisto. Kulmakerroin kertoo suoran jyrkkyyden, eikä kulmakerroin kertoo sen, että jos mennään yksi askel oikealle, niin noustaan kulmakertoimen verran ylös, tai jos kyseessä on negatiivinen kulmakerroin, niin siirrytään alaspäin. Nyt ollaan saatu 2 pistettä ja yhdistetään ne. Ja suora on piirretty. Toisessa esimerkissä meillä vakiotermi on +2. Merkataan se +2 y-koordinaattiakselin leikkauspisteeksi. Nyt kulmakertoimen kohdalla on pelkkä miinus, joka tarkoittaa -1. Eli siirrymme yhden askeleen oikealle ja -1, eli yksi askel alaspäin. Saamme toisen pisteen ja yhdistämme nuo 2 pistettä suoralla. Ja siinä meillä nyt on tämä toinenkin suora piirrettynä. Kolmas tapa on käyttää koordinaattiakselien leikkauspisteitä hyväksi. Y-akselin leikkauspiste saadaan sijoittamalla suoran yhtälön y paikalle 0. 0 on 2x - 1, josta saadaan x-ksi, jota ratkaistaan 2x on 1, eli x on puoli. Löytyy täältä. Ja y-koordinaattiakselin leikkauspiste saadaan, kun sijoitetaan x paikalle 0, eli y on 2 kertaa 0 -1, eli -1. Se löydetään täältä. Nyt saatiin taas 2 pistettä, jotka voidaan yhdistää toisiinsa. Tässä meillä on suora 2x - 1. Toisessa esimerkissä meillä on kulmakertoimena 2/3 x + 1. Tämä voidaan myös piirtää samalla tavalla kuin tavassa 1, mutta käytetään nyt tätä leikkauspisteiden ratkaisua. Eli sijoitetaan ensin y on 0, jonka saadaan 0 on 2/3 x + 1. Ja tästä ratkaistaan x. Josta saadaan 2x jaettuna 3 - 1. Kerrotaan 3 jaetaan 2, saadaan x on -3/2, eli -1,5. Sijoitetaan sitten x on 0, jolloin saadaan y-akselin leikkauspiste, eli 2/3 kertaa x, se on 0, ja saadaan leikkauspisteeksi 1. Ja nyt sijoitetaan nämä arvot koordinaatistoon, eli y on 1, ja toinen on x on -1,3. Ja piirretään suora näiden pisteiden kautta. Suora pitää aina piirtää koordinaatiston yli.